Postipaketti on saapunut ja nostettu keittiön pöydälle. Osat vielä laatikossa. Osat purettuna keittiön pöydälle. Jännittävältä näyttää. Piirilevy näyttää tältä. Vielä tässä vaiheessa. Osien tarkistus luettelon mukaan. Onko kaikki? Siinä on kiinnitetty jo osa potikoista. Sitten komponenttien kiinnitys piirilevyyn ja juottaminen. Johtojen juottaminen piirilevyn toiselle puolelle. Täältä näyttää valmis piirilevy toiselta puolelta ja tässä kaikki komponentit paikallaan toisella puolella. Mittaus, jonka tulos oli se, että 2 vastusta oli vaihtanut päittäin paikkaa, joten äkkiä pirautus eli sähköposti Englantiin ja uudet osat postitse takaisin. Tässä puuosat sahattuna ja kaappi kasattuna. Puuosien kolojen kittausta. Onko me aloittaa sen tästä? Voin. Tuleeko tähän ääni? Tule. Mitä se haittaa? Se aloittaa lisää. Kaiuttimen reijän jyrsintää. Se piti upottaa siihen etupaneeliin se kaiutin, jotta se mahtui siihen kunnolla. Etuosan maalaus. Puuosien petsaus. Puuosat on petsattu mustalla petsillä 2 kertaan. Seuraavana vuorossa lakkaus. Ja kaikki muut osat on lakattu 3 kertaan, paitsi kansi on lakattu 7 kertaan. Ja aina joka välissä hiottu. Nyt tänne, että tämä lakkaakaan paljon yhtään. Vaikka 10 kertaa lakkaisin tämä purkki lisää siihen. Kulmapalat on tullut Kiinasta. Tässä niiden paikalleen naulaus. Jalkapalat ostettu Prismasta. Tässä niiden paikoilleen ruuvaus. Eturistikon maalaus ja eturistikko on tehty Motonetista ostetusta auton tuunauspalasesta. Tässä kaiutin osan liittäminen. Tässä kaiutin osan sovittaminen paikoilleen. Kantokahvan paikalleen ruuvausta. Kaiutin osan verhoilua. Ja tässä valmistuu Mm-hmm.